Suomi on arvaamattoman Venäjän naapurissa. Mikä on Suomen turvallisuuspoliittinen asema tilanteessa, jossa viimeiset ratifioinnit vielä puuttuvat? Näin vastaa puolustusministeri Mikko Savola. Turkin ja Yhdysvaltain ulkoministerit tapaavat tänään ja esillä ovat tiettävästi myös nämä Turkin havittelemat hävittäjät. Tällä on mahdollisesti kytköksiä myös Suomen ja Ruotsin havittelemaan NATO-jäsenyyteen. Miten näet tämän asetelman? No, Yhdysvallat on Suomen ja Ruotsin tukena ollut tässä NATO-prosessissa hyvin vahvasti jo tähän saakka. Jos mietitään, miten nopeasti ne siellä omassa päätöksenteossaan tämän Suomen ja Ruotsin ratifioinnin teki, ja vielä varsin yksimielisesti, niin tämä on niin kuin hyvä signaali. Ja meillä ei tietysti ole tarkkoja sisältöjä, mistä siellä keskustellaan, mutta totta kai kaikki on tervetullutta, mitä Yhdysvallat myöskin pystyy tekemään meidän jäsenyyden edistämiseksi. Luuletko, että Yhdysvallat pystyy tässä merkittävästi edistämään? No, Yhdysvallat on tietysti merkittävin maa koko puolustusliitossa, että kyllä heidän sanallaan aina painoarvo on. Jatketaan Yhdysvalloista. Suomi on tällä hetkellä kuitenkin arvaamattoman Venäjän naapurimaa ja me emme ole vielä Naton täysjäseniä. Mikä on Suomen turvallisuuspoliittinen asetelma nyt tilanteessa, jossa Venäjä mahdollisesti ryhtyisi Suomea tavalla tai toisella uhkailemaan? No, me ollaan pidetty meidän omasta puolustuksesta huolta. Meillä on yleinen asevelvollisuus, meillä on koulutettu reservi, meillä on nyt hyvin useilla reserviläisillä kolahtanut postiluukusta kertausharjoituskutsu, eli viime vuonna koulutettiin 50 000 reserviläistä. Eli tämä perusta on meillä kunnossa. Ja sitten kun katsotaan puolustushaaroittain, niin maavoimien osalta, merivoimien osalta, ilmavoimien osalta meillä on tämä perusratkaisu kunnossa. Ja tämä on se meidän joka tapauksessa ensisijainen vakuutuksemme, eli oma kansallinen puolustus. Ja eihän tämä tule muuttumaan myöskään siinä tilanteessa, kun Naton jäseniä ollaan. Se tuo meille lisäturvaa, se tuo meille turvatakuut, mutta aina me ensisijaisesti itse vastaamme omasta puolustuksestamme. No, Suomi on luonut viime vuosina aktiivisesti verkostoja eri suuntiin. Minkälainen merkitys näillä on? No, meillä on monentyyppisiä verkostoja, eli Naton kumppanimaa ollaan oltu jo sieltä 90-luvulta saakka. EU:ssa on tullut tätä puolustusulottuvuutta, sillä on tiettyjä tekijöitä. Meillä on tämä pohjoismainen viitekehys, missä toimitaan, ja sitten myöskin tässä Itämeren ympärillä olevaa viitekehystä. Tämä on iso kokonaisuus, mikä totta kai meille lisää turvallisuutta, kun on näitä kumppanuuksia. Sitten meillä on näitä kahdenvälisiä, kolmenvälisiä puolustusyhteistyöasiakirjoja laadittuna, ja totta kai niillä on lisämerkitystä. Mutta että korostan sitä, että se oma niin kuin perusratkaisu, mikä meillä on, niin se on se kaikkein tärkein vakuutus. No, viime syksynä Suomi ja Yhdysvallat ryhtyivät neuvottelemaan tästä uudesta puolustusyhteistyösopimuksesta. Minkälainen käytännön merkitys tällä on? No, totta kai sillä on merkitystä myöskin, mitä Yhdysvaltojen kanssa sovitaan ja tehdään, mutta että tätä neuvottelua nyt käydään ja se sitten valmistuu jonkun ajan kuluttua, mutta näitä kahdenvälisiä ja kolmenvälisiäkin kumppanuussopimuksia on. Yhdysvallat, Iso-Britannia on tietysti isoja sotilaallisia maita ja heidän kanssa tehdyt sopimukset on tärkeitä. Ja sitten tietysti näiden naapureiden kanssa, eli Ruotsin, Pohjoismaiden kanssa oleva viitekehys, niin se on meille tärkeä. No, jos ajatellaan, että tämä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyden lopulliset ratifiointit vielä tästä venyvät, niin miten rauhassa suomalaiset voivat olla siitä, että me kykenemme luottamaan tähän saakka tehtyihin puolustusratkaisuihin ja myös näihin verkostoihin, mitä meillä on olemassa? Kyllä mä niin kuin luottavainen olen ja haluan sitä niin kuin turvallisuuden tunnetta luoda myöskin, eli kyllä me turvassa Suomessa ollaan. Ja tämä perusratkaisu meillä on vahva, se on tärkeä. Ja sitten mitä tähän NATO-prosessiin tulee ja ratifiointiprosessiin tulee, niin tähän on mennyt verrattain nopeasti. Puolessa vuodessa 28 jäsenmaata on tämän ratifioinnin tehneet päätökset.
kaksi maata on jäljellä. Ja kun mietitään aiempia prosesseja, kun eri maita on NATOon liittynyt, niin niissä on mennyt nopeimmillaankin reilusti yli vuosi tähän saakka. Eli kyllä jahka sieltä nyt Unkari ja Turkki nämä päätökset saa tehtyä, niin meillekin se jäsenyys koittaa sieltä, mutta heillä on tiettyjä, voisiko sanoa, sisäpoliittisia syitä, minkä takia tämä nyt kestää. Puhutaan vielä tästä Naton harjoitustoiminnasta. Sehän on lisääntynyt Suomessa paljon ja Suomikin on aktiivisesti siihen osallistunut. Minkälainen merkitys tällä on Suomen turvallisuuden kannalta? No, kansainvälinen harjoittelu on aina hyvä asia. Tätä on ollut meillä NATO-kumppanina nyt jo vuosia. Ja silloin me saadaan vertailupohjaa meidän omille joukoille. Ja saadaan myöskin kokemusta, saadaan järjestelmiä yhteensovitettua ja niin edelleen. Eli kyllä näillä on merkitystä meille ja hyvä, että meillä kansainvälistä harjoittelutoimintaa on niin meillä täällä Suomessa kuin sitten myöskin Suomen rajojen ulkopuolella. Niin, Suomen rajojen ulkopuolella nyt sota Ukrainassa jatkuu ja parhaillaan keskustellaan näistä Leopard 2 taistelupanssarivaunuista. Saksahan on näiden vaunujen valmistaja ja nyt Saksa vähän empii tässä tätä vientilupien antamista. Mistä tässä oikein kiikastaa? No, Saksa on tietysti se niin sanottu johtovaltio tässä kysymyksessä, koska Saksalta vaaditaan jälleen vientilupa, mikäli Leopard-vaunuja viedään, ja sitten heidän puolustusteollisuus on myöskin hyvin ratkaisevassa asemassa taas siinä, kun korvaavaa kalustoa tehdään. Mutta meillä on tarkoitus käydä tästä keskustelua perjantaina. Silloin Rammsteinissa Yhdysvaltain vetävä noin 50 maan koalitio koolla, missä keskustellaan Ukrainan tukemisesta, eli se on Ukrainan koordinaatioryhmä, ja tämä vaunukysymys on siellä myöskin esillä. Mikä on oma kantasi siihen, miten Suomen pitäisi olla tässä mahdollisesti mukana, jos Saksalta näytetään tähän vihreää valoa? No, tästä käydään keskustelua, me arvioidaan puolustusvoimien kanssa näitä kysymyksiä, ja yksityiskohtia me ei ole turvallisuussyistä näistä avattu, minkälaista tukea Suomi antaa tai tulee antamaan. Onko se varmaa, että Suomi joitakin panssarivaunuja sinne lähettää, vai onko enemmän kyse tällaisesta koulutustuesta tai muusta? Se on kokonaisuus aina, kun lähetetään joku asejärjestelmä, uusi asejärjestelmä, on se kalusto, on koulutus, on huolto, on ylläpito, varmasti erilaisia toimenkuvia ja tehtäviä löytyy, mutta ensin tietysti keskustellaan, mitä lähetetään ja kuka lähettää, ja näiden vaunujen osalta ja ylipäätään tämän koko niin kuin Ukrainan tukemisen osalta se keskustelu käydään perjantaina. Minkä verran tässä on eriäviä näkemyksiä Euroopan maiden välillä tällä hetkellä? No, mä en osaa sitä sanoa tarkalleen ottaen, että kuinka paljon eriäviä näkemyksiä on. Kansainvälisten kumppaneiden kanssa keskustellaan, ja perjantaina meillä on siihen mahdollisuus. Minkälainen ongelma se mahdollisesti on, että näitä vaunuja ei sitten kovin nopealla aikataululla saada lähetettyä sinne? No, kyllähän Ukraina kalustoa tarvitsee ja näitä apupaketteja eri maat sinne lähettänyt. Suomikin 11 kappaletta ja piakkoin saadaan päätökset meiltäkin siitä 12 paketista. Ukraina tarvitsee apua, sitä pitää antaa. Hyvä, että kansainvälisesti katsotaan, että mitä kukin maa voi Ukrainalle antaa, kuinka voi tukea. Ja totta kai Ukrainaltahan pitää se aina viesti tulla, että mitä sinne tarvitaan. Eli sen takia tämmöiset yhteiset kokoukset ja koalitiot on tärkeitä siinä, että pystytään mahdollisimman tehokkaasti Ukrainaa ja ukrainalaisia tukemaan. Hyvä, ja perjantaina kuulemme tästä sitten lisää. Kiitoksia, puolustusministeri Mikko Savola. Kiitoksia.